No niin, huomenta. Perjantai-aamu ja pikkupakkana ja aurinko paistaa. Selän päältä tuulee ja jokin näyttää hyvältä. Ei aitakaan lähteä käväseen. Aamusoutu. Näkyy tämmönen kovan virran raja, tuo paljon kiiltävämpi, tuo kovempi virta tuossa kauempana. Tästä muutama metri tuossa vavaan päitten kohdalla, sitten tulee tämä tuule aiheuttama väre tuohon pintaan. Niin tämmöisissä paikoissa se saattaa taime hyvinkin olla, että soutelee sitä pitkin. Toiset vasemman puolen vavaat on tuolla kovan virran puolella ja oikean virran. Vavaat on sitten tässä tyymällä tai seisovan vaan meidän puolella. Ja tämmöisessä paikassa se taime on hyvin useasti. Tykkää virtaavasta veestä ja varmaan se virta tuo sille sitten sitä syömistä ja sitten taas lyhyt matka levähtämään tähän tyynelle puolelle. Että niin. Katsotaan. Minä jään nyt tähän vähäksi aikaa. Laskeskelee tätä reunaa pitkin alas, puikkeleihin tässä rajalla ees kahtaalle ja katsotaan alkaako tärkkyä. Kävin jo aikaisemmin tuossa yrittämässä ja Mikkun. Mikkunen on tämä. Virtasen äkäinen tää. Tämmösiä 40 tältä tuli. Joo, se oli viikkopalokita 8 video siinä sitten. Ja lyhyeksi jäi tuo viimeinen, että sieltä enää mitään muuta tullut. Mutta keskiviikkonahan tulee sitten taas uutta videota. Ja sitten onkin luvassa vähän pikkusen parempaa kallaa ja oikein makiaakin kallaa. Että klikkaahan sitä kuvan alareunassa oikealla olevaa valkoista 4T ja tilaa kanava itselle, niin saat ilmoituksen heti keskiviikkona, että koska tämä uusi video sinne ilmestyy. Mutta ei siinä mitään. Minä jatkan tässä soutamista ja katsellaanpa sitten keskiviikkona alkuillasta vähän lisää.